Moi! Apua, miten sä Morjesta. teet? Ah, tulin tänne, tein hyökkäyksen. Joo, todella. No niin, meillä oli Didi viimeksi vieraana. Oli, Oli... oli ihan mahtavaa, että Didi oli vieraana. Niin oli. Siis Didille vielä paljon terkkuja. Todellakin, se Oli... oli ihan niin kuin loistava piristys tähän. Meidän pitää saada enemmän vieraita. Niin pitää! Kenet mä hommaan tänne sitten seuraavaksi tähän niin kuin Niin, siellähän nyt niitä suomalaisiakin on viereistä. vaikka kuin paljon, niin yritän nyt Niin, keksiä sieltä mä jonkun. yritän saada jonkun. Jos mä saisin vaikka, no kyllä mulla on hyviä No ideoita tässä, niin, me mä katsotaan. mullakin on. Ei kerrota vielä niistä Ei ideoista, koska kerrota, mäkin yllätän samalla, yllätysvieras on kun sä aina. yllätät mut. Niin, just Kyllä, niin, just näin niin. Mä tehdään. Piti lupaan myös tosiaan sanoa, että tänne. kello on tää nytten 1:44 yöllä, joten Sauli on taas täällä aikamoisilla väsyneillä silmillä, mutta ei se mitään, mennään Mua ei vaan. saa Ja syyttää tällä kertaa. ei saakka. Voin sanoa, että se on ihan Saulin oma ongelma. Hei, joo. No, puhutaanko Didistä heti saman tien pikkasen, koska niin voitaisiin noin idolsit käydä läpi, koska nyt siellä on tosiaan kolme tyyppiä, tai mikä tämä nyt on sitten, vitsi näiden finaalia, kun nämä on siis oikeasti, jos on kahdeksan Semifinaali. finaalia, niin mikä tämä nyt sitten on? Tämä on finaalien Onko tämä nyt semifinaali. semifinaali? No. Eikö se finaalien semifinaali? Onko seuraavaksi semifinaali? No niin. Niin, Oh, siellä on nyt sitten, ei pysy mukana. ei niin, siellä on nyt siis Susanna, sitten siellä on Torsten ja sitten siellä on Diandra. Diandra. Mun pitää sanoa, että Diandra oli ihan siis, kyllä se nyt taas, kun katsoi tämän viime kertaa se Idolsin, niin loisti siellä. Siis Veti ihan. niin hyvin sen oman biisin ja veti myös Torstenin kanssa sen, ja mun mielestä Torstenin ja se Diandran se yhteisbiisi oli hyvä, mutta niin kuin tietää, että Diandra, Didi, Didi, olisi sano voinut vaan vetää. Didi. Didi. Niin kato, just viimeksi puhuttiin tässä, että ei voi sanoa sitä Diandraa, kun menee kieli solmuun, eli Didi, niin olisi pystynyt varmasti vetämään tämmöisen soolon vielä niin kuin vahvemmin ja näin, mutta sitten taas Torstenin on sen verran semmoinen niin kuin omalainen tyyli ja semmoinen vähän hentoisempi niin kuin miehen ääni, joten, mutta se oli hyvä se niiden soolo, mutta niin kuin, Munkin mielestä herkkä sellainen, siis duetto. oli taas sitten kun vertaa niin kuin Heikki ja Susanna soolo, niin mä olin silleen, että kun Susanna on niin Duetto. hyvä, hei, mä vetoan tähän 1:45 kello. Nyt menee duetat ja soolot sekaisin. No kumminkin. Heikin ja Susannan siis tää duetto. Duetto. Niin oli niinku ihan jees ja näin, mutta hirveen tönkkö. Just sitä, että siihen Susannaan, kun se on niin, mä Vitsi, kun tykkään sen se nyt meni äänestä. ravistelloo. Ja se soolokin oli hyvä, mutta kun se ei hän saisi. Sitten kun se aina lupaa, että kyllä seuraavalla kerralla hän niinku. Ja varmasti siihen niin kuin sit oppii ja näin, ja siinä on se oma jännitysmomenttinsa, että sä oot siellä lavalla ja näin, mutta siinä on nyt jo niin monta kertaa se on siellä ollut siellä lavalla Ja se on ja aina samanlainen. tottunut Siis... näihin sunnuntaihin. Että tässä duetossa, niin mä ajattelin, että apua, tee nyt jotain, liiku, älä seiso vaan paikalla, kun ei edes kädetkään liikkuu näin. Mutta se on niin kuin ihana ääni sillä on, mutta kun siihen saisi jonkun semmoisen, kun siellä on vielä vähän semmoista pistävää katsetta ja näin, että se saisi siihen semmoisen Siis se niin kuin jonkun. pelokas katse. Sillä on pelokas, se ei osaa flirttailla. Mä Niin. en ymmärrä, miten sitä, niin kun mä kysyin siltä, kun mä olin viimeksi katsomassa niitä harjoituksia, mä kysyin Peter Pilströmiltä, joka tekee ne koreografiat. Mä kysyin, että miten näitä, että esimerkiksi just Susannasta, että miten siltä saisi sen, että kuinka paljon sitä on yritetty treenata, koska se näyttää välillä siltä, että sille ei sanota siitä, mutta se sanoi, että joo, että kyllähän se vähän niin on, että jos ihmiselle sanoo 100 kertaa kenelle tahansa, mistä asiasta tahansa, niin se ihminen alkaa niin paljon jo miettiä sitä, että sit se ei ainakaan pysty pääsemään siitä yli, koska se miettii sitä liikaa. Ja todennäköisesti Susannalla on nyt käynyt niin, että on sanottu siitä aivan liian monta kertaa, niin se miettii sitä koko ajan. Ja tiedätkö, senkin takia sille ilme on pelokas, kun se miettii koko ajan, että onko mä nyt varma, muistaaks mä kaiken ja muistaaks mä nyt jotenkin. Mutta mä silti toivoisin, että se pääsisi nyt siitä pelosta yli, koska se pelko näkyy silmissä. Se vaan näkyy ja kaikki jännittää. Kaikilla on Niin. pelkoa esityksessä, mutta miten se saa piilotettua, se on se juttu. Niin mä nautin siitä, kun se edelliskerralla se oikein laittoi silmiä kiinni ja tiedätkö, vähän oikein näytti siltä, että se nauttii siellä. Mutta Niinpä, niinpä. eihän Mutta silloin katsojakaan voi samaistua ja ei nauttia, niin. jos sä näet koko ajan toinen on näin, niin sitten mäkin Niin. on siellä kotisohvalla sillä vähän niin kuin näin. Ja se ei ole Mutta silloin kato hyvää. varmaan meni jo se vähän semmoiseksi siihen, että et kun se ajattelee, että no hitto, että ihmiset ajattelee nyt, että nyt hänen pitäisi räväyttää, sitten se ajattelee sitä hirveästystä, että mitä ihmiset Niin. ajattelee. Mutta kun se itse puhuu silloin siitä Jägermeisterista, että pitäisikö se nyt vaan salaa ottaa sieltä jossain joku Niinpä. Jägermeisteri, niin kuin kertomatta kellekään tuotannon ihmiselle siellä, Susanna, piilota Ota sen snapsi nyt sieltä. otat sen snapsin, jos kaksikin, Ja sit kuuntelet ja sitä Jonen, räväytä. just niin, ja sit Niin. kuuntelet sitä Jonen hyvää neuvoa, kun se sanoi, olihan se Jono, joka sanoi, että
että nyt komennat niitä ensi kerralla sitä yleisöä niin kuin lapsias, niin sun pitää ottaa joku mielikuva siihen, tiiäksä, että nyt mä vaan Juman kautta näytän teille, että mä omistan niin tämän lavan ja hei, mä näytän niin teille. Se pitää ottaa jotenkin sillä lailla, tiiäksä, niin vaan rohkeasti, koska kaikkia jännittää aina, muista niin, Susanna, niin kaikkia Vesa-Matti Loirista lähtien taas tuli tää Loiri. Katri, tästä ollaan puhuttu. Ei Vesa-Matti Loiri, meidän tutkaan. Ja sitten mä muuten pyydän sen joskus yllätys vielä. Joo. Joo, mutta niin, että siis oikeasti kun kaikkia jännittää, joten sit vaan yrität olla näyttämättä sitä jännitystä. Siinä ei auta mikään muu kuin vaan yrittää niinku, omistaa lavaa kaikin tavoin, niinku, ottaa niin, se haltuun vaan. Siis, siinä ei tarvitse, niin. Ja sitten siinä on sekin, niinku, että ei sun tarvitse olla silleen, että vaikka sulla on se koreografia tälleen, ei sun tarvitse olla mikään tanssia, vaan sä pystyt niinku, oikeasti niin kuin jollain omilla eleillä liikkeellä semmoisella, niin kuin, että kun sä saat sen tunteen niin siihen, niin kuin, siis sun biisiin, niin ne heittäydyt vaan siihen. Vaan niin näin. Mä katsoin American Idols, just siinä on tämmöinen poika, siis mä älkää kysykö nimeä, koska tehän tietää kun tunnetusti, että mä en muista kenenkään nimeä, mutta just tämmöinen niin kuin poika, joka laulaa, ei mikään niin kuin maailman paras laulaja ja näin, mutta kun se heittäytyi siihen, niin se on niin kuin noussut ihan täällä semmoisessa niin kuin tosi kovaksi suosikiksi, ja sitten kun se vie, että sillä on semmoisia omia tanssimoveseja, niin kuin semmoisia ihan semmoisia, että ei tommoisia niin kuin edes vedetä missään tanssitunneilla, mutta se on niin vallottava persoona, ja se pääsee semmoisella vallottavalla persoonalla jo niin paljon niin kuin eteenpäin, että ihmiset jo unohtuu vähän se, että ne ei edes kuuntele sen niin kuin laulua no, niin siis paljon. Tässä nyt varmaan kun sulla on semmoinen, niin, kun sulla on semmoinen hymy ja se pilke silmäkulmassa ja se katse sinne yleisöön ja kotikameraan tai koti niin kuin televisioon, niin se on niin kuin semmoinen, mikä niin kuin pitäisi löytyä. Just niin, ja meidän pitää muuten katsoa näitä American Idolsia nyt jatkossa. Mä en ole siiskaan ehtinyt. Ne tulee jotenkin niin huonoa aikaa, joskus alkuillasta torstaisin ja perjantaisin. En mä ole kotona koskaan silloin. Ja sunnuntaisin ne uusina. Mä en vaan siis ole koskaan. Et siis nyt mun täytyy oikeasti nyt sempata ja katsoa. No mä oon täältä nauhaltin, kun katsonut. Mä sanoin, että mäkin olen nyt vähän, en ole niin ahkerasti seurannut sitä enää. Joo, että, mutta nyt pitää ruveta katsoa näitä viimeiset. Mä yritän päästä sinne huono paikan päälle vielä nyt tänä kautena, niin sit mä voin sieltä paremmin kertoa. Joo, hyvä. Mutta tosiaan, niin siis esimerkiksi mä luulen, että Torstinilla on vähän sitä, että siitä tykätään sen takia, että sillä on kuitenkin sitä lavakarismaa, vaikka sitten sanottaisiin mitä tahansa muuta, niin koska mä en täy todellakaan ymmärrä sitä, että se on siellä kolme joukossa ja todennäköisesti se menee vielä finaaliin Dianran kanssa. Mutta siis kun sillä on sitä lavakarismaa niin paljon, siis, tai siis semmoista heittäytymistä, se uskalta. Mietin nyt, kun se veti sitä Adaminkin biisiä, niin se ainakin heittäytyi. Mutta siis niinku, jotenkin siis, koska Dianralla on niin kuin ne kaikki. Se osaa, se niin, osaa sen. Silloin koko paketti niin kuin hallussa. Niinpä. Mutta sitten Didikin sanoi, että se haluaisi nimenomaan, jos se haluaa vielä jotain oppia, niin, tai siis totta kai kaikki siis pitää koko ajan kehittyä ja kaikki haluaa oppia koko ajan. Sen pitää oppia niitä kärrypyöriä. Niin, mutta se sanoi, että hän haluaa oppia tanssiin samalla. Että tavallaan just tätä Beyoncé Lady Gaga. Tiedätkö samaan aikaan, että sä laulat ja vedät kaikkea ja vaikka soitatkin. Mutta että sulla olisi ne tanssimuuvitkin ja se haluaisi niitä oppia. Ja mikä on tosi kivaakin, että tommoinen kehitysjuttu. Mutta mä en esimerkiksi Susannalle suosittelisi nyt semmoisia vielä ollenkaan, vaan ensin pitää keskittyä siihen, että pystyy saamaan sen tunteen välitetty yleisölle. Se just se lähtee sille, mistä se lähtee sit niinku kaikesta, että hei. Niin kun siinä on, niin, kun siinä on se jännä siinä Susanna, niin esimerkiksi huomaa Didissä, että kun se on niinku ihan eri persoona, kun sitä niinku haastatellaan, niin kun se esiintyy. Niin. Se tulee heti kun se rupeaa laulaa, se tulee se semmoinen pilke ja sitten niinku, niin tulee se semmoinen niinku laulaja ja sitten niin tulee se artisti just ja tulee niin se alter ego niinku heti käyntiin. Mutta niin Susannalta puuttuu niinku se, että se on sama ihminen haastattelussa, sama ihminen laulaa. Sillä on vähän niinku vaan joku pitäisi saada sit. Niinpä. Niin. Ja sitten mä en tiedä kuinka paljon tuota voi treenata. Se ongelma on siinä, että kun sulla niin joko on lava karisma ja karisma ylipäätään tai sulla ei oo. Okei, Susannas niin on tavallaan karisma, koska se on tosi mielenkiintoinen persona ja näin. Ja siis semmoinen niin kuin näyttää hyvältä ja muuten ja laulaa niin mielettömän hyvin. Oikeasti silloin niin siis laulaa. Niin kuin, oikeasti siis se on aivan mieletön siis Susannan ääni. Siis aivan mieletön. Ja sitten se on vielä hassua, että se ääni vaan lähtee sieltä sillä niin jumalaisena, vaikka se vaan seisoo näin ja on niin kuin tällainen. Mitä kaikkea se voisi sillä äänellä vielä tehdä, kun se oikein avautus, tiedätkö sillä että herran jumala, siis Susannasta voi tulla vaikka mitä vielä. Mutta sen pitää niinpä vaan itse oikeasti, sun pitää Susanna itse vaan relata. Siis ihan vaan relata. Mä tiedän, että se on tosi vaikeeta. Ja mä tiedän, että sitä on tosi vaikea niin kuin opetella. Sitten varsinkin, kun siellä on miljoona kameraa ja pitää muistaa koreografiat, pitää muistaa sanat ja kaikki opetella viikossa. Eihän se niin helppoa ole. Ja sitten sekin, että miettii, että Didi on hei aloittanut 8-vuotiaana esiintymään. Niin onhan sillä nyt herranjumala pikkuinen etumatka. On, ja onhan ne niinku ihan aivan niinku, yö ja päivä Susannan kanssa silleen niinku varmasti persooninakin. Niinpä.
Mutta se jännä, että onko se sitten vaan se, että se nuoruus tekee myös rohkeamman, koska sitten taas kun Susanna 27 jo, niin ehkä sekin, että sitten ei uskalla, luulee niin jotenkin häpäisemään sitten tai jotain, että siinä on sellainen liian sellainen kuori, että pelkää liikaa, mitä mieltä ihmiset on, kun pitäisi vaan just nimenomaan sen takia antaa itsestä, jos haluaa artistiksi, niin silloin pitää antaa itsestään kaikki. Mutta on tosi jännä, koska se, kumminkin se tietää jo, että se on tuossa vaiheessa, tuossa kilpailussa ja näin, niin, nyt mulla joku soittaa, en voi vastata. Voinko, mä sanon vaan, hei, en pysty puhumaan, soita mulle kohta, moi. En tiedä yhtään, kuka siellä oli. Niin. Nyt meni ihan... En mäkään muista enää. Pasmat sekasi tää. Niin, jostain olin sanomassa sitten, että joo, ja niin vaihdettaisiko vaikka se Voice of Finlandi. Mut biisi valinnat vielä pitää sanoa niistä ensi viikolla. Ei, mulla loppuu akku, tää ei lataa tätä. Just, noni. Niin, biisi valinnat siis aivan niinku omituiset taas niinku tulevana sunnuntai. Mä en kestä. Miten voi olla, että taas ne vetää pelkästään englanninkielisiä biisejä? Ja siis niinku ne oli ne biisivalinnat oli jotain niinku siis niinku oh my god kamaa. Käykääkö katsoa, mä kirjoitan ne blogiin tänään, niin käykää kommentoimassa niitä. Siis kun mä en nyt muista niitä ulkoa, mä vaan luin ne eilen tosi hätäisesti. Niin siis ei niinku päivää, kun nyt tähän tää sit ratkee. Niin. No joo, mut hei, Alexander Bard. Siis oikeesti mikä tuomari. Siis se oli ihan huikee. Tollekin tuomareita kyllä me tarvittais. Joo. Voitko sanoa suoraan, ei mitään kaunistele. Mä oikeasti, mun tuli Asko Kallosta ikävä oikeasti tällä kaudella. Tuli vähän, joo. Ja vaikka me ollaan puhuttukin, että Joni on ollut niin kuin tosi tosi hyvä nyt, että se ei ollut mikään niin jyrkkä näin, mutta sitten, että se on jotenkin niin kuin jokaisella tuomarilla, että niille ei niin kuin, sitten taas se on vähän mennyt liian pehmeäksi. Todellakin. Tommi kehuu koko ajan kaikkia. Torsteniakin sillä, että ai sä oot niin hyvä sillä, että mä en niin kuin oikeasti ymmärrä. Ja mä en ihan vakuuttanut tältä ohjelmalta. Mä en oikein niin kuin ihan syttynyt siihen Lauran kanssa siihen esitykseen. No se oli kyllä vähän outo. Se oli vähän niin kuin liian porno oikeesti. Se oli vähän. Mä ymmärrän, niin, että haluaa hätkähdyttää ja puhututtaa. Mutta ei se, mun mielestä kumminkin se meni jo vähän silleen, että yritetään tehdä vähän sellaista jotain niin kuin, en tiedä, tää on hirveä, mutta tää vähän sellaista niin kuin Lady Gaga-tyyppisiä moveseja, mitkä nyt ei ehkä ihan sopinut sitten, en tiedä. Mutta sitten taas Lauralla on tietysti se hyvä, että se on niin muuntautumiskykyinen artistilu aina. Se on erilaista. Tavallaan tämä oli nyt uutta Lauraa. Ehkä sen ikään nähden, niin tämä ei nyt ehkä enää ole niinku ehkä parasta Lauraa. Mutta musta se oli hyvä esitys. Siis, jos ajatellaan ihan esityksenä, niin musta siinä oli just, kun se oli, se ottaa yleisön, se ottaa, sekä pystyy ottamaan niinku myös TV-yleisön siinä kameroihin, niin kontaktin niinku, ja ne muuvit sitten laulaan samalla, tanssiin samalla. Että siinä oli paljon hyvääkin. Et okei, oli. Se oli vähän niinku ehkä genressään vähän outoa ja se asu ehkä kaikista eniten oli ehkä se outous. Jos siellä olisi ollut joku makea asu muuten. Kun mä ajattelin, että se oli ottanut sen saman, niin. Kun ne niin, asennot niin oli vähän liian seksikkäitä, tavallaan siihen asentoihin ja siihen hameeseen nähden, niin se yhdistelmä oli vähän liian raju. Et ehkä jos siinä olisi ollut joku tietty makeet, tiukat housut tai jotain, niin sitten se olisi niinku toiminut. Se olisi ollut vähän, niinku, vähän siinä olisi ollut pikkasen enemmän tyyliä, mutta silti kuitenkin sillain niinku seksikäs. Niin. Et se on niinku hyvä, mutta jollain lailla mauton. Niin. Liikaa on liikaa nimenomaan. Et vähän niinku jostain päin pitää sitten rajoittaa hommiansa. No niin. Hei, sitten Voice of Finland. Siis hei, apua, nyt mitä muuten sanoa, tänään tulee Helsingin herran viimeinen jakso. Eli, ja mä en kestä, kun se Maisa oikeesti ja meni sinne juna-asemalle. Älä sano, mutta mä oon sen nähnyt jo, mutta en mä tiedä, mitä tapahtui viimeisessä jaksossa. Mutta kun se Maisa meni ja nyt se jäi siihen, kun se meni sanoa silleen, että oi mä rakastan sua, ja sit se ei ollutkaan, kun sit se oli lähdössä sen kanssa sinne, sen Sarin kanssa sinne maalle. Ja, no niin, voi kyllä ei. Varmaan ne... No niin, kyllä Sarikaa löytää nyt toisensa. Niin. Ja Maisan. Ja sitten että onneksi se oli nyt eteeni vihdoinkin kunnolla ja kaikille pahoille kävi niin, pahoin. Se oli niin kuin nyt loppuun hyvä. Ja mä toivon, että sarja jatkuu ja sitten sieltä kuvataan enemmän siellä Pohjanmaalla jatkossa. Mutta hei, toinen juttu. Täydelliset naiset, mä en kestä, Maik kuoli ja nyt eilen oli hautajaiset. Tää on niin katastrofi, mä oon niin... Mikä oli hautajaiset? Maikin hautajaiset. Susanin miehen. Täydellisissä naisissa. Okei, mä en oo kattonut nyt. Ota, oo empaattinen. Ai. Kiitos. Joo. Pidetään 3 sekunnin hiljaisuus lähtee nyt. Joo. Noniin, ja sitten mennään Voice of Finland. Okei.
Mikko Mike Sipola. Muistolle. Joo, Maikin Moistolle. Joo, kyllä. Moistolle. No niin, Mikko Sipola. Siis mä ei... Ei. Ei nyt ei kyllä taas tee, mitä tässä tapahtuu, kun niin on hyvä kilpailu koko Voice of Finland ja sitten se vei voiton tämmöinen niin kuin... Miten tämä taas, niin kuin, miten tämä Suomessa miten aina taas, käy näin? Miten tässä taas, miten tässä meni? Nyt mentiin taas siihen, mentiin siihen Ilkka Jääskeläiseen suoraan. Siis mä en ymmärrä, koska me ei vielä, me ei ole, Mikko, me ei ole puhuttu Mikosta varmaan kertaakaan. Me ollaan ennen, ohitettu oli, se aina, siis tuli, koska se on... Mulla tuli ihan puskista koko Mikko. Puhekin. Siis... Anteeksi, siis ei nyt se niinku pahasti, että kyllä niinku kiva laulaa ja näin, mutta siis sanotaan, että en olisi taas on. Ikinä uskonut, että näin niin. Olisi niinku käynyt. Siis tätä just, että se oli täydellinen yllätys. Siis todellinen yllätys. Eikä se, en mä nyt tiedä, onko se mitenkään huono voittaja, mutta siis mä vaan luulen, että vuoden päästä kukaan ei muista, kuka sitä voitti. Niinpä, niinpä, tässä se on just näin. Tässä käydä niinku sillain. Se mä menee aina jotenkin tällä tyylillä. Taju, ei jos vielä oikeasti ainoa se voittaa tosta, niin me... Sitten on paketti taas kasassa. Niinpä. Ei tässä nyt oikein kautta sottaa kuin toinen kolme sekunnin hiljaisuus. Ei auta. Tämä on vähän sama kuin se 2007 vuoden PP voittaja, se Koskisen Sauli. Niin samanlaiset se hiljaisuus. Se on totta. Siis siinä vaan niin kuin meni niin kuin hiljaiseksi, ei voi olla totta. Mitä tämä kansa on ajatellut taas? Joo, kyllä. Joo, sen takia joudun poistumaan maasta. Aivan. No joo, kyllä oli syytäkin. Hei, kuule No mutta ehkä se on siis Saaralle hyvä, että se ei voittanut, ja mä toivon, että se saa levytyssopimuksen, ja mä toivon, että se... Mutta mä just sitä, että kun se nyt hirveästi haluaa sinne maailmalle, niin mä oon kyllä sitä mieltä, että aina pitäisi ensin pystyä Suomessa tekemään uraa, että voi tehdä maailmalla uraa. Mm. Mutta saa nyt nähdä, mutta siis mä en ymmärrä sitä niiden suhdekuvioissa, se on niinku niin outo. Ensin niinku Seiska uutisoi niinku oikeasti, niinku väittää kivenkovaa niinku olevansa oikeassakin, että niinku aina kun ei tiedä niinku uskoako vai eikö uskoa, mutta kyllä mä niinku, niiden kuvien perusteella niin siellä niinku oli vähän niinku silleen, että no mitä muutakaan tässä olisi voinut sattua, kun ei voi tietää, mutta niinku, sitten se jätkä on siellä katsomassa sitä finaalia ja niinku kaikki on tosi hyviä. Nyt ne tekee yhdessä rakkauskonsertti. Niin, niin. No en mä tiedä, mä toivon tietysti pelkästään hyvää niille, mutta me toivotaan nyt, että niinku Saara nyt tietää, mitä se ylipäätään tekee tässä kaikessa. Niinku, kun viedään nyt tyttöä varmaan aika kovin joka suuntaan, niin niinku, että et toivon, niinku että se teki Suomen markkinoilla nyt jonkun levyn ja näin, ja tekisi vaikka niinku sitten niinku sekä suomeksi että englanniksi, ja yrittäisi sille englanninkielisen levyllä sitten päästä niinku maailman markkinoille. Mun mielestä Saara pitäisi ehdottomasti tehdä suomeksi noin levy. Mm. Siis ihan ehdottomasti. Siis oikeasti sillä saattaisi olla todellakin, siis oikeasti, siis meidän hyvä meneekin. Mä en usko tuohon englanninkieliseen musiikkiin Suomessa. Mä en vaan usko siihen. Ja Didillä sama juttu. Näitä pitää tehdä suomeksi. Niinpä. Sanotaan, että joo, se on vaikea tehdä suomalaisille uusia englantilaisia biisejä. Että suomalaisia uppoo kumminkin niin kuin coverit vanhoista biiseistä laulettuna uudestaan niin kuin vaikka englanniksi. Mutta se on vaikea tehdä suomalaisille niin kuin englanninkielisiä biisejä kuunneltavaksi. Niinpä, on. Mut, niin. Mikko Herranne tekee englanniksi. Ei kun sori, apua, nyt mä puhun kyllä palturia. Suomeksihan se tekee. Mikko Herranne tekee suomeksi. Mä en oo kuunnellut sitä biisiä vielä, se on kuunneltavissa Facebook-sivuilla. Kuulemma hirveän hyvä. Mutta se tekee nyt biisejä ja kertoo, että, tai siis, että sen uusi levy tulee olemaan aika synkkääkin kamaa, että sillä oli aikaisemmin muutamme kaasi. Onko? Kato, mä jäin tämmöiseen surutilaan nyt tänne. Saat näin. Joo. Okei, nyt se liikut. Ja sitten mutta sitten, että kuka muu sieltä tulee tekemään levyä, niin tekeekö sitten ihme, mä en ole kuullut, että Saaralla olisi vielä levytyssopimus. Se on jännä, koska luulisin, että se olisi heti sainattu. Mutta sitten Jesse Kaikuranta todennäköisesti tekee levyn, ja Kim Koskinenkin todennäköisesti tekee levyn. Ja mä sanoin, että niiden biisit oli kyllä parhaimmat siinä illan showssa. Mm. Varsinkin se Jessen biisi oli oikeasti hyvä. Se oli kyllä hyvä. Ja Kim sit taas oli mun mielestä paras laulaja. Se oli niin mieletön siellä paikan päällä. Mä en tiedä, miltä se telkkarissa kuulosti, mutta se oli aivan mieletön. Oli loistava. Mutta tässä niinku, oikeasti, tässä se oli niin, että tämä voittaja nyt tuli tosiaan, niinku, mitä sanoin, niinku puskista. Että vähän niin kuin niinku ärsytti. Niin, siis, mä nyt, siis Mikkohan on ihana. Siis musta se on ihan super on, on, eikä mitään. Ja eikä niinku kaikin puolin niinku super. Ei siinä mitään, mutta jotenkin... Ja sitten kun ääni kun ratkaisee, niin mun mielestä esimerkiksi Kimin ääni oli, niinku, jos ajatellaan makeut, okei, no Saaran tietysti, mutta niinku, jos ajatellaan, niin siellä paikan päällä varsinkin se Kiminkin ääni on ihan, oli niin mieletön. Jos ajattelee ihan puhtaasti, että tämä on The Voice of Finland, niin mä jotenkin olisin kuvitellut. Koska enemmän nyt tuntuu, että Mikko voitti nimenomaan enemmän semmoisen
kansanomaisuuden ja tiedätkö, semmoisen hyvän esiintymisen, tommoset mikään ei niinku ärsytä. Niin, sympatiapisteet. ja sit mikään ei Niin. siinä ärsytä. Et se on niinku tavallaan semmoinen hyvä semmoinen perusartisti. Tämä on ihan kauhean, Niin. tietysti Mikkohan loukkaantuu tämmöisestä perusartistin varmaan kommentista ihan kauheasti, mutta ei se ole huono kommentti, koska sillä, siis Mikolla tulee olemaan keikkaa enemmän kuin ikinä varmasti ihan älyttömästi. Koska siis hyvä on hyvä, että on tämmöisiä perusartisteja, koska ne tekee ihan, ne miellyttää kaikkia. Mutta sitten taas, kun just mun mielestä Jessellä on esimerkiksi niin paljon oma tyyli, että sekin miellyttää vain tiettyä segmenttiä, mutta mun mielestä on parempi, että miellyttää vain tiettyjä, eikä kaikkia. Niin. Koska kaikkia ei voi koskaan miellyttää. Tai sitten sä oot vähän semmoinen tylsä. Mm. Mutta jos sä oot laulaja, niin ei sun mun mielestä pitää olla sellainen niin kuin kaikkien kaveri, kaikkien ei. Miellyttää. Vaan jos sä oot laulaja, sun on todellakin se oma niin kuin tyyli laulaa, ja se, että sä miellytät tiettyjä ihmisiä, ja sitten sä taas miellytät tiettyjä ihmisiä, jotka niin kuin oikeasti mun mielestä tämmöinen ihminen on paljon kiinnostavampi. Niin, kun sitten taas sellainen niin kuin... Niin. Niin. No, näistä on taas oikein kiistellä ja näin, mutta kyllä mä huomasin niin kuin tuolta omasta Facebook-sivustoltakin, että miten sinne ihmiset kommenttiin, niin oli siellä aika moni niin kuin yllättyneitä tästäkin näin, että miten tämä niin kuin, tämä kilpailu sitten päättyi. Mm, niinpä. No, mutta me ei sille voida no, mitään, ja kannata ei, päättäkö. Niin. Ja ei haluta haukkoa, siis ei muuta kuin Mikolle paljon onnea todella, näin, ja onnea siis olkeen voitosta. Niin. Oli mahtavaa, että on lähtenyt tuollaiseen kilpailuun ja sieltä, niin kuin, että todellakaan. Tässä just ei niin kuin haluta niin kuin Mikkoa suosyyllistää ollenkaan, vaan se, että nämä on vaan mielipiteitä, jotka ja ehkä Mikollekin olisi pitänyt löytää, ja sitten eikä tämä ole mikäänkaan syy, vaan mun mielestä, tai siis syy, että se nyt on syypäitä. Miksi menit voi? Mutta siis niin kuin, se, että mun mielestä myös, niin kuin, se on mun mielestä myös, oli vähän elastisenkin tehtävä, olisi ollut siitä saada räväkämpi, koska Mikossa saattaa olla tosi hyvä sellainen rokkityyppi esillä. Että mun mielestä se on vähän siinäkin, että mitä että nyt siitä haluttiin leipoa tämmöinen koko kansan artisti. Se Niinpä. Oli myös semmoinen, ja samahan, niinku, että vähän niin kuin, kyllähän näitä tuomareita on muuten kritisoitu, että ne ei ollut tarpeeksi niiden kanssa tekemisissä, tai siis valmentajia, ja niin kuin, että kuinka paljon sit sitä viedään sitä, niin kuin, että okei, ihmistä voi hirveästi muuttaakaan, mutta se, että sitten jos tehdään tämmöistä, niin kuin, no, en mä tiedä. Mä toivotaan nyt, että, ja sitä paitsi mun mielestä Mikolla on oikeasti kaikista hienoin uratakan, tai siis sillä tavalla, että sille siis jos on, jollekin niin, myös niin. kyllä siis itse asiassa soitan, koska se on 15 vuotta kiertänyt tuolla niin kuin maailman mantu ja todella ahkerasti tehnyt töitä, niin sellaisille ihmisille mä kyllä aina todella paljon haluaisinkin näitä, niin kuin antaa tämmöisiä mahdollisuuksia. Et sinänsä paljon onnea. Mm. Paljon onnea. No niin, siinä oli hyvät tikosta ja pahat tikosta ja hyvät ja pahat ja kaikista jutuista. Hei, ja sitten muuten, mun on pakko sanoa vielä siitä Susannasta lyhyesti. Mulla puhuu tästä akku ihan kohta, mutta mä siis niin, kun puhutaan nopeasti. Mä sanon sen verran vielä, että kun se haluaa itsestään rokkitähden. Ja mä yritin sanoa, että mun mielestä oli kaikista ihaninta, kun se laului sitä rakkauslaulua Johanna Kurkelasta. Mm. Niin mun mielestä ehdottomasti pitäisi laulaa jotain tuollaista herkempää. Mä en näe sitä rokkitähtenä, koska se, sillä ei ole sitä lavaa edes semmoista liikkumista. Että tää on vaan niinku just näistä, että miten näitä artisteja rakennetaan. Joo, niin mun mielestä sitten, että vaikka sä itse haluaisit joksikin, niin se ei aina välttämättä ole se juttu, mitä sun kannattaisi tehdä. Mm. Joo, ja semmoinen rokkitähti ei ehkä pure kaikkia, jos niihin suomalaisiin kumminkaan, että niin. Suomessa tehdään musiikkia. Että Susannakin varmaan, että se laulaa englanniksi hyvin, mutta se on jumalainen laulaa myös suomeksi asioita. Ja vähän tämmöisiä niinku rakkauslauluja. Voi olla nopeampia suomalaisia, tai tämmöisiä suomeksi niin. laulettuja lauluja, mutta tämmöisiä niinku rakkauslauluja sen äänellä, niin ne on ihan mielettömän niin, kuuloisia. Mä toivon, että siis Susanna tekee levyyn, koska sitä levyä mä todella kuuntelen. Siis se on ihan niinku aivan jumalainen se ääni. On. Se on vähän kuin semmoinen, niinku, tää nyt, mitä tässä tapahtuu? No en niin. mä tiedä. Täällä mä oon. Se on vähän semmoinen niin kuin ruma ankapoika, mutta niin kuin kaunis semmoinen, mutta tiedätkö se semmoinen... Mä tiedän, niin kuin... miten se on raakille. Niin. Se on raakille niin. ankapoika. Se erottuu joukosta. Just niin. Mm, se on totta. Hei, mut nyt... Se ruma sana pois siitä, tarkoitin niin kuin kaunis ankapoika. Mä tiedän, mitä sä tarkoitat. Niin viittasin sen siihen, vähän niin kuin musta lammas. Joukossa. Just niin, nimenomaan semmoinen. Sä et pysty enää perumaan tota mitenkään. En. Se meni ja tuli ja nyt oli. Hei, olet mutta tota, ei mitään. Nyt sunnuntaina, kato, nyt mulle tulee tää automaattisesti apua. Nyt kun mä oon sun kanssa. No en mä mikään räppäri. Sunnuntaina selviää kaksi finalistia. Ja eikö tota, se lähtee niin, edes yritetään puuta? Amerikan Idolsia sit katsoa taas, joo. Mä lähden nyt suremaan sitä maikkia. No niin, meppä. Hei, no, kiitos kaikille. Kiitos. No niin. Kiitos taas, kun jaksette tänne loppuun asti kuunnella meidän kahden tekopään höpötyksiä. Niin. Okay, no yhdessä niin. Me ollaan tässä puhuttu vielä 1 tunti 10 minuuttia. Joo, että niin, kello on 2:07, että jos Sauli menisi nukkumaan. Yes. Hyvä, moi. Moi.